Heikkisen Teroja ollaan Kempeleissä ja 137,5 neliöinen 132,5 neliöinen omakotitalo ja laitettiin maalämpövehkeet. No ajatuksenahan ensin oli se, että saadaan ekologisempi vaihtoehto ja sitten muutenkin öljyn hinta nousi niin paljon tuossa ja toki sähkön hintakin, että sitten mietittiin niitä vaihtoehtoja ja oli se vaihtoehto ilman vesilämpöpumppu ja maalämpö, mutta mä oon itse jotenkin tykästynyt siihen maalämpöön, kun aikaisemmassa asunnossa oli. Öljyäkin piti kuitenkin tilata ja se oli mun vastuulla. Suuttimia vaihtaa ja suodattimia ja kaiken näköistä pientä putsausta aina välillä. Maalämpö on huomattavasti helpompi. No mä silloin alkukeväästä kilpailutin näitä maalämpöfirmoja ja siinä oli oikeastaan kaksi sitten semmoista, mitkä vähän kilpaili keskenään siinä. Ja ehkä se meni sitten siihen, että Lämpö Ykkösellä oli parempi pumppuvaihtoehto siinä, niin se sitten oli aika ratkaiseva. Asiakaspalvelu oli hyvä, että oli sitten tietty kontakti koko ajan, kenen kanssa pystyi keskustelemaan näistä ja pystyi laittamaan aina suoraan viestiä hänelle sitten. Ja saatiin sovittua hyvin sekin, että kun tehtiin se lattia siinä, niin oli sitten se purku, lattian teko ja sitten vasta asennus. Niin saatiin sekin sumplittua sitten Lämpö Ykkösen kanssa hyvin, niin se oli hyvä. Kaikkineen meni hyvin kyllä, että itse poraus meni hyvin, ei tullut mitään sotkua siitä. Se meni kyllä tosi näppärästi. Samoin sitten se itse asennus siinä, niin kun asentaja tuli, niin oli kyllä hyvin sillä, että sai juteltua siinä ja kertoi paljon. Jaksoi vastailla, kun kyselin, että mitä nyt teet. Ja hyvin sai vastailtua sitten niihinkin siinä, vaikka kumminkin töitä teki tietenkin koko ajan siinä. Ja siisti oli työn jälki. Oli todella siisti. Miten Terokin kävi sanoa siinä yhdessä välissä sitten, että harvoin näkee nuin siististi laitettuja putkia. Joo, oli kyllä tosi, että ihan yllätyin, että oli nätisti kyllä kaikki laitettu. Pumpuopastus ja kaikki ne käyttöhommelit, niin ne nyt oli vähän sitten sillä, että tietenkin siinä käytiin ne läpi. Minä luotin, että Tero muistaa ne, no ei tarvitse. Mä aion kyllä laittaa sen etäapin sitten itselle päälle tuossa, kunhan tarve sen vaatii, että ei ole nyt tarvinnut oikeastaan tehdä vielä mitään. Että ehkä sitten lähempänä talvea, niin sitten pitää vähän säätää niitä uusiksi, mutta hyvin se asentaja itse sääti ne meille valmiiksi ja neuvoi sitten senkin, että miten sitä käyttää. Se on ollut reilun kuukauden se on ollut nyt ja ei ole kyllä ollut mitään ongelmaa, että lämmintä vettä on tullut paremmin mitä kattila niistä vastuksista. Mutta on huomannut nytten kyllä sen, että sähkölaskuissa jo. Ja ihan, että pelkästään kun oli silloin aikaisemmin niillä sähkövastuksilla veden lämmitys, niin nyt on jo melkein puolittunut sähkölasku siitä sitten. Se on aika iso. On. Näyttää hyvältä kyllä tässä vaiheessa. No, omien kokemusten mukaan niin ilman muuta, kun meni kyllä tosi hyvin tuo. Suosittelisin kyllä kanssa. Ei ole kyllä valittamista.